那帮西沙过来嘛。Pysyy pinnalla siistin näköisesti, et kuule. Eikä tarvi vetää silleen, että nyt täällä näin. Taas on toimisi. Meillä on täällä kuvassa taatusti heviä, eli Piuteronomio yhtyeen. Annetaan heille aplodit. Hyvä! Hyvää iltaa, hyvää yleisöä. Tervetuloa meidän puolestanne viettämään tällaista pientä musiikillista tuokiota. Toivon mukaan viihdytte kanssamme. Chains of Bitterness.
Haluaisimme erästä näistä monista ystävistä vielä, jota Luoja meille on suonut, muistaa pienellä yllätyksellä. Elikkä kaveri, joka tällä kertaa on tuon mahdottoman kannuparrikaadin takana, Joni Pesonen, on ollut meitä monella keikalla auttelemassa rumpuhommissa, kun ei ole vakituista rumpalia ollut. Ja nyt näyttää siltä, että vakituinen rumpali on löytynyt. Ja tää on ehkä Jonilla semmonen jäähyväiskeikka meidän kanssa ollut. Ja koska meillä on ollut tosi mahtava soitella Jonin kanssa yhdessä, niin halutaan pieni muisto Jonille antaa näistä yhteisistä soittohetkistä. Ahtikko Joni esiin sitä kannujen takaa? Upea Deuteronomin T-paita, joka ajoi omaksi. Jatketaan tässä meininkiä. Thank you.
Jos joku vielä haluaa kuulla lisää tätä, niin meillä on tulossa ensimmäinen kesäkuuta 4 biisin EP-levy CD:llä. Tänään sitä voi halukkaat ottaa tuolta postisiirto-kupongin, jolla sitä voi tilata. Myös paita ja rintamerkkiä on myynnissä, vaikkei missään markkinoilla ollakaan. Hyvää illanjatkoa Terapian seurassa. Deuteronomium kiittää.
Leivi, oliko hyvä keikka? No, ei sano. Mä en saa minua. Palaa esiin. Palaa, palaa. Ei, näytä palaa. Näytä palaa. Näytä palaa. Mitä näytä palaa? Palaa, palaa. Palaa, palaa. Palaa, palaa. Se oli kyllä ihan siis tosi hyvä. Siis ainakin tää teukki, mutta ei. Tää on ihan muista niin. Niin, no okei. Okay. Miltä tuntuu nyt se keikan jälkeen? No, tosi loistavalta. Ja mitenkä tuli ihmisiä? 230. Tässä on 25 maksimilla, kummilla tuli 100. Tämmöset nää valot. Hieno juttu. Mitkä on fiilikseni keikka? Hyvät on. Mukava soittaa. Olette lähdössä johonkin vähän kauemmasta. Milloin? Lähi kuukausina viikkoina. Joo. Huomenna mennään Vaasaan. Vaasaan? Niin. Miten sä olit ulkomaille menossa kanssa? Hollanti. Rotterdami. Miten semmoista keikkaa sitten? No, tuota, meitä pyydettiin sinne Mortificationin lämpäriksi.
kuin just. Se oli taas ihan ne. Thank you.
Thank you.
Yeah!
vielä eilen mitään nähty. Ei, tää oli just sen bändin rumpa. Se on Deuteronomium vuonna 2006. Kivenä kengäs. Kalle ei oo muuttunut yhtään, muut miehet on lihonut, mutta... Vähän. On asti 10 kiloa. Aha, sitä ei lasketa. Se tuli jo armeijassa. Se tuli sen jälkeen, kun otettiin auto. Mutta on tässä nyt silleen, että itse ainakin nyt tietää kyllä, mitä vielä tarvii treenata itsekseen tämän bassokitaran kanssa kotona. Kukas mä aloin seuraava biisi? Se olisi vähän niinku Drug Lord. Teikällä se soo. Soololla lähti. Kato bassosoolo. Tästä lähti. Uh-huh. Tai ihme möykkää tuolta sisältä. Pakko mennä kattoo. Red River. Red River.
Mutta tästä bändistä mä haluaisin sanoa sellaisen asian, että tää bändi on se syy, minkä takia oikeastaan Immortal Metal Festit aikoinaan aloitti. Elikkä yritimme saada Deuteronomiumin Nokialle ja sitten kävikin niin hassusti, että he menivät tauolle juuri silloin. Sitä taukoa nyt tietysti sitten kesti tuossa muutaman vuoden. Mutta ja sitten tää on mulle sellainen unelman täyttymys tietyllä tavalla, että Deuteronomy oli semmonen bändi, joka silloin nuorempana aloin mokittamaan täysillä. Ja niin varmaan moni muukin täällä. Mutta mä en nyt huudata teitä, koska mun ei tarvi huudattaa. Bändi tulee kohta lavalle ja täksi. Bändi. Tänäänkin mieletön keikka. Korvat saa varmaan taas 3 päivää. Mahtava fiilis. Ootettukin ihan tarpeeksi näitä keikkoja tuossa. Lämmittää sydäntä. Deukkis on siitä hämmentävä bändi, että kun nuo sällit pamahtaa tuonne lavalle ja rupee rämpyttelemään noita biisejä, niin on erikoinen fiilis. Nousee karvat pystyy ja tulee semmonen hämmentynyt olo. Vähän niinku siinä on jotain muutakin kuin ne äijät siinä aloilla.
Eukki, se on hyvä bändi ja Bruno, mutta on paras biisi. Siitä on vaikea parantaa. Kiitos tästä. Deukkis. Ei herätä mitään niin. Paljon muistoja. Deukkis on erittäin loistava live-bändi. Mä nautin joka sekunnista. Tuntuu hyvältä. Näyttää hyvältä. Kuuluu hyvältä. Korvissa soi. Hyvä bändi. Hyvä oli. Loistava. Kaunista. Käännä toi ihan loppu. Tuo paljon muistoja. Karpalo tuli silmäkulmaan. Herkkää. No heviähän se nyt on. Tuosta. Yläaste tulee parhaiten mieleen ja konferenssi ja kesä. Ne on ne niinku parhaimmat jutut. Sanat eivät riitä kertomaan. Ei muuta, ei voi sanoa. Hyvä musiikkia ja hyviä muistoja viime kesältä. Ja että näitä ensimmäisiä kosketuksia kristillisiä hyvää musiikkia. Paras bändi maan päällä. En mä tiedä mitä muuta. Ei kukaan siihen yllä, että. Niin, en mä tiedä, paras bändi. Deukis on ihan mahtava, meillä on niskat ihan kiteen. Ainakin nostalgisia fiiliksiä. Sitä tuli niin kuin teinimpänä kuunneltua paljon. Tribal League of Street Corner Queen oli kovia levyjä. Ja oli mahtavaa nähdä keikalla nyt pitkästä aikaa sitten vuoden 99. Loistava meininki. Vanha legenda. Aivan loistava. Mahtavaa. Kerrankin kunnon comeback. Eikä mitään puolivillasta kurraa. Ehkä just sellainen pisimmät niin reunustamaa kuva. Joo. Se on hyvä. Sitten vaikka sellainen niin kuin
tiedätkö, nyrkkeilypromokuvia on? Siinä niinku tällä nyrkites, ei hapoja esiin, mutta voi, niinku, kaikki voi olla nyrkit vähän niinku tällainen. Niinku vaikka, jos voi olla vaikka sydämellä nyrkki. Ja vielä tiivistäkää mahdollisimman paljon. Tällä et tulee kuuma. Tää näytätte ihan heavy bandi. Pelottu. Onhan. Mä photoshoppaan teille kaikille arpia naamaa. Kaikkia tällaista. Photoshoppaan teille hirveet lihakset kaikille. Tää mano vaan. Kameraan. Yeah.